Shalom. Shalom. That's the way Jesus greeted people, so I do it his way. Tämä on se tapa, miten Jeesus ihmisiä tervehti, joten minä teen asiat samoin. Now in these two evenings, I want to go to the very heart of the Christian faith. Näinä kahtena iltana haluan uppoutua kristinuskon sydämeen. Tonight I want to talk about the death of Jesus. Tänä iltana haluan keskustella Jeesuksen kuolemasta. And tomorrow night, the resurrection of Jesus. Ja huomenna taas hänen ylösnousemuksestaan. These are the two most important facts on which our faith rests. Nämä ovat ne kaksi kaikista tärkeintä tosiasiaa, johon meidän uskomme perustautuu. It is perhaps significant that Islam denies these two things. Se on ehkä merkityksellistä, että islam kieltää juuri nämä kaksi tosiasiaa. Muslims believe in the virgin birth of Christ. Muslimit kyllä uskovat, että Jeesus syntyi neitseestä. They believe he ascended to heaven. He uskovat, että hän astui ylös taivaisiin. They believe he's coming back to earth. He uskovat jopa, että hän palaa takaisin maan päälle. But they don't believe he was crucified. Mutta he eivät usko sitä, että hänet ristiin naulittiin. And therefore they don't believe he was raised from the dead. Ja siksi he eivät myöskään usko sitä, että hän nousi kuolleista. So this is what makes Christianity absolutely unique. Joten tämä tekee kristinuskossa täysin ainutlaatuisen. There is no other religion in the world Ei ole mitään toista uskontoa maailmassa, based on these two events. joka perustuisi näille kahdelle tapahtumalle. Now the surprising thing is this. Nyt tämä yllättävä asia tässä kaikessa on tämä. Jesus was the most famous person who ever lived. Jeesus oli kaikista kuuluisin henkilö, joka on koskaan elänyt. And yet we know so little about him. Ja kuitenkin me tiedämme hänestä niin vähän. Of course we know about his birth. Totta kai me tiedämme jotain hänen syntymästään. Every year millions hear the story of how he was born. Joka vuosi miljoonat kuulevat ja sen tarinan kerrottavan uudelleen, kuinka hän syntyy. And for the next 12 years we know nothing. Ja seuraavan 12 vuoden ajan me emme tiedä mitään. At the age of 12 the curtain lifts. 12-vuotiaana sitten tämä verho Jeesuksen elämän yltä nousee hetkeksi. And we have a glimpse into the boy Jesus. Ja meillä on saamme vilkaista tämän nuoren pojan Jeesuksen elämää. And then the veil comes down again. Ja sitten tämä verho jälleen laskeutuu hänen elämänsä And for yllä. the next 18 years we know nothing. Ja seuraavasta 18 vuodesta emme tiedä mitään. We presume he joined his father Oletamme, että hän seurasi isäänsä ammattivalinnassaan in the family business. ja jatkoi tätä perheyritystä. He became a carpenter, Että hänestäkin tuli puuseppä, a woodworker. puutyöntekijä. That's all we know. Mutta siinä on kaikki, mitä tiedämme. We assume his father died. Me Joseph oletamme, died sometime että hänen during those 18 years. isänsä Joosef kuoli jossain vaiheessa noiden 18 vuoden aikana. And then suddenly, at the age of 30, Sitten yhtäkkiä 30 vuoden iässä he burst onto the public stage hän yhtäkkiä astuu julkiselle näyttämölle. and immediately got a reputation Ja välittömästi hän saa maineen. for doing amazing things. Ja hänen maineensa liittyy siihen, että hän tekee valtavia ihmeellisiä asioita. A woodworker for 18 years, Puuseppänä ensin 18 vuotta and then a wonder worker for 3 years. ja sitten ihmeiden tekijänä 3 vuotta. And in my mathematics, that's 6 to 1. Ja jos minä lasken tämän matemaattisesti, niin sehän on 6 suhde 1. 18 to 3, 18 ja 3. 6 to 1. Se on 6 suhde 1. What does that remind you of? Mitä tämä saa herättää teissä? Reminds me of his heavenly Father. Minua se muistuttaa hänen taivaallisesta isästään. There's something in Genesis chapter 1 about 6 to 1. Ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussakin puhutaan jotain tästä 6 suhteesta 1. But now he's healing the sick, Mutta nyt hän parantaa sairaita, giving sight to the blind, antaa sokeille näön, hearing to the deaf, kuuroille kuulon, the lame walk,
Rammat kävelevät. The dead come out of the grave. Kuolleet nousevat haudasta. He tells the weather what to do. Hän käskee säätä ja se tottelee. And he is followed by thousands. Ja häntä seuraavat tuhannet. Big meetings everywhere. Valtavia kokouksia kaikkialla. And yet this man did nothing but good. Ja silti tämä mies ei tehnyt mitään muuta kuin hyvää. He never harmed anyone. Hän ei koskaan vahingoittanut ketään. Never hurt Ei anyone. koskaan satuttanut ketään. And yet 3 years later he's dead. Ja kuitenkin 3 vuoden päästä hän on kuollut. And he hasn't died of any natural cause. Eikä hän ole kuollut mistään luonnollisista syistä. Hadn't died of old age. Ei kuollut vanhaan ikään. He was only 33. Hän oli vain 33-vuotias. That's less than half the life expectancy of those days. Se on vähemmän kuin puolet siitä normaalista eliniästä tuohon aikaan. He hasn't died of sickness. Ei hän kuollut sairauteenkaan. He hasn't died in an accident. Ei hän kuollut onnettomuudessa. He's been murdered. Hänet on murhattu. And not just by one crazy man, Eikä vain yhden hullun ihmisen toimesta, but by the authorities of his nation. vaan oman kansansa valtaa pitävien It is toimesta. what we call a judicial murder. Me kutsumme tällaista niin kuin oikeudenmukaiseksi tai oikeusmurhaksi. He has been executed Hänet on teloitettu. as a dangerous criminal. Hänet teloitettiin vaarallisena rikollisena. Now, how do you explain that? Miten voit selittää tämän? I'm going to talk in this first session Aion tässä ensimmäisessä opetuksessa puhua about the human side of the death of Jesus. tästä Jeesuksen kuoleman inhimillisestä puolesta. There is a human story, Siihen liittyy tämmöinen aivan inhimillinen tarina a human explanation. ja tämmöinen inhimillinen selitys. But there's much more than that. Mutta siihen liittyy vielä paljon enemmänkin kuin se. We are so used as Christians to hear the story of his death from a divine point of view. Me olemme kristittyinä niin tottuneet kuulemaan tämän hänen tarinan hänen kuolemastaan tästä jumalallisesta näkökulmasta That we käsin. often overlook God's point of view or the man's point of view. Ja me usein unohdamme tämän ihmisen näkökulman siihen asiaan. So let's look at the human story. Joten katsotaanpa tätä tarinaa nyt ihmisen näkökulmasta. How can you explain that such a man should be killed Kuinka voit selittää, että tällainen mies tapettiin? after only 3 years of doing good things to everybody? Kun vain tällaisen 3 vuoden ajan takia, jolla hän teki vain hyvää ihmisille. That should puzzle and perplex us. Sen pitäisi saada meidät hämmentymään ja ihmettelemään. We should be asking why Meidän täytyisi esittää kysymys, miksi? that such a thing could happen. Kuinka tällainen saattoi tapahtua? To put it like this, Jos sanon tämän asian toisin, many agree that this was the best life that was ever lived. monet olivat sitä mieltä, että tämä oli paras mahdollinen elämä, mitä kukaan voisi elää. Even those who are not Christians admire and respect this Jesus. Jopa ne, jotka eivät ole kristittyjä, ihailevat ja kunnioittavat tätä Jeesusta. Many people say to me, I respect Jesus, I've just no time for the church. Monet ihmiset sanovat minulle, että kyllä minä Jeesusta kunnioitan, mutta minua ei tuo seurakunta kiinnosta. And I think most people would admit that Jesus lived a very good life. Ja uskon, että monet olisivat valmiita tunnustamaan, että Jeesus eli todella hyvän elämän. Living for other people, never for himself. Eli vain muita varten, ei koskaan itseään varten. Centuries before Jesus was born, Vuosisatoja ennen kuin Jeesus syntyi, there was a Greek philosopher called Socrates. eli edes kreikkalainen filosofi nimeltään Sokrates. And he said this, Ja hän sanoi näin. if ever a perfect man lives, he will be killed. Jos koskaan eläisi täydellinen ihminen, niin hänet tapettaisiin. Now why should he say that? Miksi hän sanoi noin? Well, we're looking at the human side of the story. No me tarkastelemme nyt tätä tarinaa ihmisen näkökulmasta. And we need to understand one thing, Ja meidän täytyy ymmärtää yksi asia. that Jesus was born into an occupied country. Se, että Jeesus syntyi sellaiseen maahan, joka oli vieraan valtion miehittämä. Had he been born in another time and another place,
he might never have been crucified. Jos hän olisi elänyt toiseen aikaan toisessa paikassa, niin häntä ei olisi varmaankaan koskaan ristiinnaulittu. He could have gone on doing good for years and then died of a peaceful old age. Hän olisi voinut jatkaa hyvän tekemistä vuosia ja sitten kuollut hyvässä vanhassa iässä. But because he was born at that time and in that place, his death was inevitable. Mutta koska hän syntyi juuri tuohon aikaan, juuri tuossa paikassa, niin hänen kuolemansa oli välttämätön. Now you in Finland should understand a little of what it means to be in an occupied territory. Teidän Suomessa pitäisi hiukan ymmärtää, että mitä on elää maassa, joka on toisten miehittämä. Was it 1155 when the Swedish invaded your country? Oliko se 1155, kun ruotsalaiset valtasivat maanne? And for the next 750 years, you lived under their rule. Ja seuraavan reilun 700 vuoden ajan te elitte heidän hallintonsa alla. You were an occupied Te territory. olitte miehitettyä maaperää. And then, have I got my dates right? 1809, the Russians came. Ja sitten, en tiedä olenko sanonut vuosiluvut oikein, mutta 1809 venäläiset tulivat. And for over 100 years, you were under Russian rule. Ja yli 100 vuotta olitte Venäjän vallan alla. It's only in 1917 that you became an independent country. Vasta 1917 teistä tuli itsenäinen valtio. With your own government, Niin, että saitte oman hallintonne, your own political freedom. oman poliittisen vapautenne. And I know that Finnish people had been longing for that for a very long time. Ja tiedän, että suomalaiset olivat kaivanneet sitä jo pitkään. Now that is precisely how we can explain why Jesus was killed. Tämä on juuri se, miten voimme selittää sen, miksi Jeesus tapettiin. When you live in an occupied territory, Kun elät toisen vallan miehittämällä alueella, each citizen faces some very difficult choices. jokainen kansalainen joutuu kohtaamaan joitain hyvin vaikeita valintoja elämässä. Do you cooperate with those who've invaded your country Teetkö yhteistyötä niiden kanssa, jotka ovat valloittaneet maanne, and make the best of a bad ja situation? yrität hyötyä parhaasi mukaan huonossa, vaikeassa tilanteessa, And for the sake of your own safety, do whatever they tell ja you? oman turvallisuutensi tähden tehdä sen, mitä he käskevät tehdä? Or do you try and fight against it? Vai yritätkö taistella tätä valtaa vastaan? Do you join an underground movement Liitytkö johonkin maanalaiseen liikkeeseen, that will do everything possible against the occupying force? joka pyrkii kaikin tavoin estämään ja vaikeuttamaan vastustamaan tätä valtaa pitävää joukkoa? Engaging in sabotage, Jollain tavalla sabotoi tätä valtaa pitävää destroying puolta. key things in the enemy's power. Terrorisoi ja tuhoaa avainasioita, jotka pitävät vihollisen vallan voimassa. Or do you choose neither course Vai valitsetko niin, että et ota kumpaakaan puolta? and just try to keep your head down as far as possible? Ja yrität vain pitää niin kuin pääsi alhaalla ja varoa niin kuin tilannetta niin hyvin kuin pystyt. And even retreat into your faith Ja jopa paeta omaan uskoosi. and find some comfort in your religion. Ja etsiä lohtua uskostasi. Now, all these things were happening in the country into which Jesus was born. Kaikki nämä asiat toteutuivat siinä maassa, mihin Jeesus syntyi. Let me give you a little Bible history. Haluan kertoa teille nyt vähän Raamatun historiaa. This nation had a history of 2,000 years, Tällä kansalla oli ollut 2000-vuotinen historia takana. beginning with an old man, Se oli alkanut eräästä vanhasta miehestä, Abraham. jonka nimi oli Abraham. And without that old man, none of us would be here. Ja ilman tätä vanhaa miestä kukaan meistä ei olisi täällä. There would be no church. Ei olisi seurakuntaa. There would be no Christianity. Ei olisi kristillisyyttä. But that old man did what God told him to do. Mutta tuo vanha mies teki sen, mitä Jumala käski häntä tekemään. He left a brick-built home Hän jätti tiilistä rakennetun talonsa, with central heating jossa oli keskuslämmitys and running water. ja juoksevaa vettä. I am not kidding you. Minä en nyt vitsaile.
Archaeologists have discovered homes like this in a place called Ur of the Chaldees. Arkeologit ovat löytäneet tällaisia koteja sellaisesta paikasta, jonka nimi on Kaldean Ur. Abraham lived in a very sophisticated society. Abraham siis eli hyvin sivistyneessä yhteiskunnassa. I showed my wife a photograph of one of the houses in that city Ur. Näytin vaimolleni valokuvan eräästä kodista tästä Kaldean Urin kaupungista. I said, what do you think of that house? Sanoin, että mitäs pidät tuosta kodista? She said, it's a bit old-fashioned. Hän sanoi, että se on kyllä vähän vanhanaikainen. I said, it should be, it's 4,000 years old. Mä sanoin, että no niin sen pitäisikin olla, se on 4000 vuotta vanha. But an old man living in that house Mutta tämä vanha mies, joka asui tässä was talossa, told, leave it häntä käskettiin jättämään se taakse and live in a tent for the rest of your life. ja asumaan teltassa loppuelämänsä ajan. Do you know many retired people who would do that? Tunnetko montakin eläkeläistä, jotka olisivat valmiita tekemään tämän? I don't. Minä en tunne. And leave their friends and relatives and go and live somewhere they've never been before? Jättäisivät vielä ystävänsä ja sukulaisensakin ja suostuisivat elämään paikassa, jossa eivät ole koskaan olleet. But that old man did what he was told. Mutta tämä vanha mies teki sen, mitä hänelle sanottiin. And he had a son Ja hän sai pojan and a grandson. ja pojan. God himself took those 3 names for himself. Ja Jumala itse otti nuo 3 nimeä omiksi And from nimiksi. then on he was known as the God of Abraham, Isaac and Jacob. Siitähän lähtien hänet tunnettiin Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumalana. And that's still his name. Ja se on yhä hänen nimensä. From the grandson came 12 boys. Tästä pojan pojasta syntyi 12 poikaa. From them 12 tribes. Ja heistä syntyi 12 heimoa. Alas, they found themselves slaves in another country. Ja lopulta he löysivät huomasivat olevansa orjia vieraassa maassa. With no money of their own. Ilman omaa rahaa. No time of their own. Ilman omaa aikaa. No land of their own. Ilman omaa maata. No army of their own. Ilman omaa armeijaa. Nothing that would make a nation. Ei mitään sellaista, mistä kansakunta muodostuu. But they became a nation. Mutta heistä kuitenkin syntyi kansakunta. And Moses led them back to the land that Abraham had claimed. Ja Mooses johdatti heidät takaisin siihen maahan, jonka Abraham oli itselleen. Abrahamille luvattu. 12 tribes grew and spread. Nämä 12 heimoja kasvoivat ja levisivät. Then they became one unified kingdom. Sitten heistä tuli yksi yhtenäinen kuningaskunta. With a king of their own. Ja heillä oli oma kuningas. Now a nation among the nations. Nyt he olivat kansojen keskellä. I'm afraid they chose the wrong king themselves. Valitettavasti he itse valitsivat itselleen väärän kuninkaan. Saulin. But God chose the right king. Mutta Jumala valitsi heille sitten oikean kuninkaan. And under King David, the nation became an empire. Ja kuningas Daavidin vallan alla tästä kansasta tuli imperiumi. And for the first time they controlled all the land that God had given to Abraham. Ja ensimmäistä kertaa he hallitsivat kaikkia niitä maa-alueita, jotka Jumala oli luvannut Abrahamille. It had taken 1,000 years. Siihen vaadittiin 1000 vuotta. To become an empire. Että heistä tuli imperiumi. And it only took them 500 years to lose it all. Ja heillä kesti vain 500 vuotta menettää tuo kaikki. 1,000 years up to the peak of their history. 1000 vuotta kohti sitä heidän historiansa huippua. And 500 years to lose everything. Ja 500 vuotta menettää se kaikki. No wonder forever afterwards they looked back to that peak in their history. Ei ihmekään, että aina sen jälkeen he muistelivat tätä huippukohtaa omassa historiassaan. And they longed for their nation to be as good as it was under David. Ja he ikävöivät sitä, että heidän maansa voisi olla yhtä upeassa kunnossa kuin Daavidin aikana. And from then on, siitä lähtien they prayed and prayed for a son of David to come. He rukoilivat, että Daavidin poika tulisi. And lead them back to that peak of their history. Ja johdattaisi heidät jälleen tähän huippukohtaan historiassaan. So much so that every time a boy was born, jopa niin he odottivat, että aina kuin poikalapsi syntyi, the father would rush out into the street. Isä juoksisi kadulle and shout, David! Ja huutaisivat, David! David! David!
I have that name in Hebrew on both the rings on my hand. Minulla on tämä nimi hebrean kielellä molemmissa sormuksissa käsissäni. There it is, David. Tässä se on, David. And my wife gave me that on our 25th wedding anniversary. Ja vaimoni antoi minulle tuon 25-vuotis hääpäivälahjaksi. I watched a little Jew in Jerusalem make that out of a piece of gold. Mä sain katsella, kun eräs pienikokoinen juutalainen Jerusalemissa valmisti tämän kultapalasesta. My wife told me what she wanted. Vaimoni vain pyysi ja kertoi, mitä halusi. The name David Nimi David on the wall of Jerusalem. kirjoitettuna Jerusalemin muuriin. You can see the stones of the wall at the side. Ja tässä sormuksessa voi nähdä nämä muurin kivet tässä sivussa. When she gave it to me, she said, "You're to be a watchman on the wall." Ja kun hän antoi sen minulle, hän sanoi, sinun tulee olla vartija muurilla. But I've only had this one about 8 months. Mutta minulla on ollut tämä oikeastaan vain 8 kuukautta. They were building a new block of offices in East London Itä-Lontoossa rakennettiin uusia toimistorakennuksia. and digging the foundation. Siellä kaivettiin perustuksia näille They rakennuksille. found they were digging into an old Jewish Ja cemetery. he huomasivat kaivavansa vanhaa juutalaista hautuumaata. And lying among the remains was a gold ring Ja niiden jäännösten joukosta löytyi tällainen kultasormus, with the name David jossa oli kirjoitettu nimi David, David, in Hebrew, hebrean kielellä. written on a white stone. Ja se oli kirjoitettuna valkoiseen kiveen. Hope you see the significance of that. Toivottavasti näemme tämän raamatullisen symboliikan tässä. And so the man who dug that out Joten se gave it to me, henkilö, joka kaivoi tämän sieltä raunioista, antoi tämän minulle. and I'm happy to wear both. Ja olen tyytyväinen siitä, että sain molempia pitää. Why would a Jew wear a ring with David on? Miksi juutalainen pitäisi sormusta, jossa on Davidin nimi? Not just because it was his name, it maybe wasn't. Ei vain sen takia, että se oli hänen nimensä, ehkä se ei ollut hänen nimensä. It was saying, God, do it again. Vaan se sormus ikään kuin sanoi, että Jumala, tee se uudelleen. Give us back the kingdom we had. Anna meille takaisin se valtakunta, mikä meillä kerran oli. Now when they lost it all, Kun he sitten menettivät kaiken, it was their own fault. se oli heidän oma syynsä. And when you read the prophets, you're reading men who were bold enough to say, if you go on like this, you will lose what God gave you. Ja jos luet profeettojen kirjoituksia, niin huomaat siellä miehiä, jotka olivat tarpeeksi rohkeita sanoakseen, että jos jatkatte tätä menoa, niin menetätte kaiken. God is so patient. Jumala on niin kärsivällinen. For 500 years he warned them and pleaded with them, 500 vuotta hän varoitti heitä ja anoi heitä palaamaan, but they wouldn't listen. mutta he eivät So kuunnelleet, they lost everything joten he menettivät kaiken. and were taken away to Babylon. Ja heidät vietiin Babyloniin, They were virtually back in slavery ja again. käytännössä he olivat jälleen siellä orjan asemassa. They must have been terribly disappointed. He olivat varmaan todella pettyneitä. But God said you can go back after 70 years. Mutta Jumala sanoi, että voitte palata maahan 70 vuoden jälkeen. Do you know your Bible well enough to know why it was 70 years out of the land? Tunnetteko raamattunne tarpeeksenne hyvin kertoaksenne minulle, miksi he olivat 70 vuotta poissa omasta maastaan? Let me tell you anyway. No kerropa teille joka tapauksessa. God had said every 7 years you must give the land a rest. Jumala oli sanonut, että aina 7 vuoden välein maalle täytyy antaa lepoaika. And you must take no crops from the land. Ja 7. vuonna ei saa kerätä satoa maasta. The land deserves a holiday. Se maa ansaitsee loman. And he said, I'll give you enough food in 6 years to tide you over the 7th. Ja hän lupasi antaa heille tarpeeksi ruokaa 6 vuoden aikana, että se kantaisi heidät 7 vuoden yli. But for 500 years, Mutta they didn't do that. 500 vuoteen he eivät pitäneet tätä käskyä. Now do a little mathematics in your head. Nyt voitte vähän laskeskella päässänne. For 500 years, they gave the land no rest. He eivät antaneet mitään lepoa maalle 500 vuoden ajan. So how many years is that? Joten kuinka monta vuotta siitä tulee? 70. 70. 70 years holiday the land never had. 70 vuotta lomaa, jota maa ei koskaan saanut nauttia. And that's why God said, out of this land
for 70 years and I will give this land a rest. Ja siksi Jumala sanoi, että pois tästä maasta 70 vuoden ajaksi, niin minä annan tälle maalle sille kuuluvan levon. That tells you something about how God thinks. Se opettaa sinulle jotain siitä, miten Jumala ajattelee. If you won't do it, I'll do it. Jos te ette tee sitä, niin minä teen sen. But after the land has had a rest for 70, you can come back. Mutta sitten kun maa on levännyt 70 vuotta, voitte palata takaisin. But most of them didn't come back. Mutta useimmat heistä eivät palanneet takaisin. Only a few thousand made it back. Vain muutama tuhat selvisi takaisin. And they found a desolate land Ja he huomasivat maan, joka oli hylätty. and a ruined city of Jerusalem. Ja Jerusalemin kaupungin, joka oli raunioina. And the few thousand who came back had to rebuild it. Ja ne muutaman tuhannen, jotka palasivat, tuli rakentaa se uudelleen. And still they hoped that one day Ja yhä he toivoivat, että eräänä päivänä a kingdom of David would rise again. tämä Daavidin valtakunta nousisi jälleen. So when a little boy was born, Joten kun pikkupoika syntyi, the father would rush into the street isän tuli juosta and kadulle shout, David, ja David! huutaa, David, David. Not because that was the name of the baby born, Ei sen takia, että se olisi sen syntyneen lapsen nimi, but he was saying, a boy has been born. vaan he sanoivat sille, että poika on syntynyt. And this boy might be the son of Ja David. tämä poika saattaa olla se Daavidin poika. And might be the one to grow up and rescue us. Ja saattaa olla se, joka kasvaa ja pelastaa meidät. Because over the 400 years since they got back into their own land, Sillä sen 400 vuoden aikana ja jälkeen, kun he olivat palanneet omaan they maahansa, had never known political freedom. kun he olivat palanneet maahansa Babylonista, he eivät ole koskaan saaneet kokea poliittista vapautta. For most of that time they had been invaded and occupied by other people. Suurimman osan tuosta ajasta he olivat olleet muiden valtojen ja valtioiden alaisuudessa. First by the Syrians, Ensin syyrialaisten toimesta, then the Egyptians, sitten egyptiläisten toimesta, then the Greeks. sitten kreikkalaisten toimesta. They had a bad time under the Greeks. Heillä oli kamalaa aikaa kreikkalaisten The vallan alla. Greeks brought their many gods into Israel. Kreikkalaiset toivat monet epäjumalansa Israeliin They brought their entertainment into Israel. ja toivat oman viihteensä Israeliin. They brought nude sport into Israel. Toivat myös alaston urheilun Israeliin. Almost in every way they offended Jewish culture. Melkein kaikin mahdollisin tavoin he loukkasivat juutalaista kulttuuria. And it was under the Greeks that a few men decided, let's fight. Ja kreikkalaisten vallan alla muutama mies päätti, että nyt taistellaan. They were called the Maccabees, Ja näitä kutsuttiin makkabealaisiksi, the hammer people. vasaran kansaksi. And they wanted to hammer the Greeks until the Greeks left. Ja he halusivat vasaroida, moukaroida Kreikkaa, kunnes Kreikka pakenisi. And they succeeded Ja he onnistuivat, just for a few years. mutta vain muutaman vuoden ajaksi. And then the Romans came. Ja sitten roomalaiset tulivat. And the Romans were the strongest of all. Ja roomalaiset olivat kaikista vahvimpia. And they occupied the people of God. Ja he miehittivät koko kansan ja koko maan. And they oppressed them. Ja he myöskin sortivat heitä. They taxed them heavily. He verottivat heitä rajusti. And the worst part of that was that they made Jews tax other Jews. Kaikista kurjinta siinä oli se, että he laittoivat toiset juutalaiset keräämään toisilta juutalaisilta veroa. And as I explained on Sunday, Ja niin kuin sunnuntaina selitin, they said to these Jews, he sanovat näille juutalaisille, here is the tax we want. tässä on se vero, jota haluamme sinun keräävän. You get it for us, Hanki sinä se meille. and anything extra you can squeeze out of the people is yours. Ja kaikki lisävero, mitä saat ihmisiltä kiristettyä, kuuluu sinulle. And if anyone refuses to pay, you just tell us. Ja jos joku kieltäytyy maksavasta, niin kerrot vaan meille. They were blackmailers. He olivat kiristäjiä. They were in what we call the protection racket. He olivat tässä, mitä me voitaisiin kutsua tämmöiseksi suojelualaksi tai And they were lining, kiristysalaksi. they were filling their own pockets with money. Ja he täyttivät omat taskunsa rahalla. Zacchaeus was such a man. Sakkeus oli tällainen mies. They were collaborating with the occupying forces. He toimivat yhteistyössä näiden valtaa pitävien kanssa. And that's when Jesus was born. Ja tähän tilanteeseen Jeesus syntyi. Into a country where a Roman soldier
could compel you to carry all his baggage for 1 mile. Paikkaan, jossa roomalainen sotilas saattoi koska vaan pakottaa sinut kantamaan kaikki tavaransa ja varusteensa 1 virstanmatkan verran. Where you had to pay tax not only to the leaders of Israel, but to the Romans as well. Jossa sinun tuli maksaa veroa ei ainoastaan Israelin johtajille, vaan myöskin roomalaisille. 1/3 of their income went in taxes. 1/3 heidän tuloistaan meni veroihin. And Jesus was born into that situation. Ja tähän tilanteeseen Jeesus syntyi. Now remember what I told you. Muistakaa se, mitä kerroin teille. There are 3 kinds of people On 3 ihmisiä. in an occupied country. Mitä tulee tämmöisessä maassa, joka on vieraan vallan alla. The first are those who are willing to compromise Ensimmäiset olivat niitä, jotka ovat valmiita tekemään kompromissia. and cooperate with the enemy Ja tekemään yhteistyötä vihollisen kanssa. for their own good Omaksi edukseen. and own benefit and profit. Ja omaksi voitokseen. And in Jesus' day they were called the Sadducees. Ja Jeesuksen aikana heitä kutsuttiin nimellä saddukeukset. So that was one group. Ja tämä oli siis yksi ryhmä. And they were the leaders of the nation. Ja he olivat kansan johtajat. And the price of being top dogs in their own people Ja se hinta, mitä tuli maksaa siitä, että saivat johtaa omaa kansansa, was to cooperate with the enemy. oli se, että heidän tuli tehdä yhteistyötä vihollisen kanssa. But you also had freedom fighters, Mutta siellä oli myöskin vapaustaistelijoita. an underground movement Maanalainen liike, who were constantly harassing the Roman troops, jotka jatkuvasti kiusasivat roomalaisjoukkoja. trying to use force against force. Yrittivät väkivalloin voittaa väkivaltaisen vastustajan. And they were called zealots. Ja heitä kutsuttiin selooteiksi. And you'll find that name in your gospel story. Ja myöskin tämä nimi mainitaan siellä evankeliumikertomuksessa. And then there was the religious group. Ja sitten oli tämä uskonnollinen ryhmä. And they believed that God had allowed the occupying force to come because his people were not keeping his laws. Ja he uskoivat, että Jumala oli sallinut tämän valtaa pitävän vallan tulla ja valloittaa maan, koska he eivät pitäneet Jumalan lakeja. And their solution to the occupation Ja heidän ratkaisunsa tähän miehitystilanteeseen was to urge the people to keep the laws of God. oli rohkaista ja kehottaa ihmisiä pitämään Jumalan lait. If you keep all the laws of God, he will surely take the Romans away. Jos pidät kaikki Jumalan lait, niin hän varmasti ajaa roomalaiset pois. And they were called the Pharisees. Ja heitä kutsuttiin fariseuksiksi. Now the key question was, which group would Jesus join? Nyt tämä avainkysymys on se, että mihin ryhmään Jeesus sitten liittyisi. Would he be a collaborator? Olisiko hän myötämielinen ja tekisi yhteistyötä valtaa pitävien do what the kanssa? Sadducees were doing? Toimisi samalla tavalla kuin nämä saddukeukset. Would he be a freedom fighter Olisiko hän vapaustaistelija and do what the zealots were doing? ja toimisi samalla tavalla kuin selootit, kiivailijat? Or would he emphasize the laws of God and say this is the problem and join the Pharisees? Vai painottaisiko hän Jumalan lakeja ja sanoisi, että ongelma löytyy täältä ja liittyisikö hän fariseuksiin? That's the explanation why Jesus upsets so many people. Ja tässä on syy siihen, minkä takia Jeesus harmistutti niin monia ihmisiä. He wouldn't join any of them. Hän ei suostunut liittymään mihinkään näistä He was porukoista. his own man. Hän oli oma itsensä. And as he gathered thousands of followers, Ja samalla kun hän keräsi tuhansia seuraajia, everybody speculated what's he going to do. kaikki pohtivat sitä, että mitä hän oikein aikoo. Now most of the zealots lived in the north in Galilee. Useimmat näistä kiivailijoista, selooteista asuivat pohjoisessa Galileassa. And that's where most of the underground freedom fighters lived. Ja siellä useimmat nämä maanalaisen vastarintaliikkeen edustajat asuivat. And he spent his boyhood there. Ja hän vietti siellä nuoruutensa. And so they were constantly looking for someone to lead them to fight the Romans. Ja he taas jatkuvasti etsivät, että tulisi joku ja johtaisi heidät taisteluun roomalaisia vastaan. And after he fed 5,000 of them, Ja sen jälkeen, kun hän oli ruokkinut 5,000, they said, we found the man. he sanovat, me olemme löytäneet oikean And miehen they said, tähän. we're going to make you king. Ja sanovat, teemme sinusta kuninkaan. We'll crown you. Me kruunaamme sinut. You're the zealot we wanted. Sinä olet se selootti, jota me olemme odottaneet. But he refused that. Mutta hän kieltäytyi tästä.
And then when he gathered a few men around him to be his inner circle, Ja sitten kun hän keräsi muutamia miehiä ympärilleen ja keräsi oman sisäpiirinsä, he chose Simon, a zealot, hän valitsi tämän Simonin, joka oli kiivailija, selo, Matthew, a tax collector. Matteuksen, joka oli veronkerääjä. I mean, what a mixed bag it was. Mikä sekalainen sakki se oikein olikaan. So where is he going to fit? Joten mihin hän oikein sopii nyt tässä tilanteessa? What's he going to do about the situation? Mitä hän tekee tässä tälle tilanteelle? And people came following him with different Ja expectations. ihmiset seurasivat häntä erilaisin odotuksin. And he upset them all Ja hän petti ne kaikki, because he wouldn't go along with any of them. koska hän ei seurannut kenenkään odotuksia. He wouldn't let them fight. Hän ei sallinut heidän taistella. He said, my kingdom is not of this world, or else my servants would fight. Hän sanoi, minun valtakuntani ei ole tästä maailmasta tai muuten minun seuraajani taistelisivat. He wouldn't collaborate, Hän ei suostunut tekemään kompromisseja ja yhteistyötä, though sometimes they thought that was just what he was going to do. vaikka joskus luultiin, että juuri näin hän tekisi. When he said, pay the Roman taxes. Kun hän sanoi, että maksakaa näille roomalaisille veronsa. And if a Roman soldier compels you to carry his baggage 1 mile, Ja jos hän sanoi, ja hän myös sanoi, että jos roomalainen sotilas pakottaa teitä kulkemaan kanssaan ja kantamaan tavaroitaan virstan matkan, carry it another mile. niin kantakaa vielä päälle toinen matka. Give a bonus to them. Antakaa semmoinen lisäbonus siihen vielä. Don't just do what they tell you. Älkää vaan tehkö sitä, mitä he käskevät. Do more than they tell you. Tehkää enemmän kuin he käskevät. Can you imagine how that went down with the zealots? Voitteko kuvitella, miten selotit suhtautuvat tähän? He's a collaborator. Se on kompromissin tekijä, veljeilee vihollisten kanssa. And then the Pharisees were saying the problem is really that we're not keeping God's law. Ja sitten fariseukset tulevat ja sanovat, ongelmahan on siinä, että me emme pidä And Jumalan lakeja. particularly the Sabbath law. Ja erityisesti sapattilakia. They had turned one commandment into 139 commandments. Ja he olivat muuttaneet tämän yhden käskyn 139 käskyksi. A list of things you mustn't do on the Sabbath. Valtava lista asioita, mitä et saa sapattina tehdä. If you walk with a stick, you mustn't drag the stick in the dust. Jos kävelet kepin kanssa, et saa raahata sitä keppiä pölyssä. That's plowing. Se on kyntämistä. And they mustn't wear a safety pin in their clothes. Ja vaatteissa ei saa olla semmoista turvallisuushakasta, hakaneulaa, Because that's sewing. koska se on ompelua. And you mustn't wear false teeth on the Sabbath. Eikä sapattina saa pitää tekohampaita, Because that's carrying a burden. koska se on taakan kantamista. I'm not kidding you. Minä en nyt vitsaile. This was how the Pharisees thought. Näin fariseukset ajattelivat. And they're still around today Ja heitä in on Israel. Israelissa vielä tänäkin päivänä. Do you know that in Israel you mustn't press a button in the lift, in the elevator, because that's work. Tiesitkö, että Israelissa et saa painaa sapattina hissin nappulaa mennäksesi toiseen kerrokseen, koska se on työtä? If you live on the 10th floor, Jos elät 10. kerroksessa, to get into a lift and press button 11 is work. niin se, että menisit hissiä ja painaisit sen kerroksen nappia, se on työtä. But apparently walking up 10 flights of stairs isn't work. Mutta ilmeisesti 10 kerroksen rappusmatkan käveleminen ei ole työtä. It's still happening. Tätä tapahtuu tänäkin päivänä. Take the army with their Morse code keys. Ajatellaan vaikka armeijaa tällä Morse-aakkosillaan. The chief rabbi forbade soldiers in the Israeli army to use Morse keys on the Sabbath. Johtava rabbi kielsi armeijaa käyttävästä Morsen aakkosia sapattina. And the army said to the chief rabbi said to the army, or the army said to the chief rabbi, we need to signal to each other. Ja armeija kertoi sen tälle johtavalle rabille, että me tarvitsemme jotain, miten voimme viestiä toistamme kanssa. All right, said the rabbi, you can use your left hand on a Morse key. Rabbi sanoi, että no hyvä on, voitte käyttää vasenta kättä. That's not work, Se ei ole työtä, but using your right hand is. mutta oikean käden käyttäminen on työtä.
I'm telling you the truth about even today. Puhun nyt totuutta, mikä on totta tänä päivänä. Phariseeism is alive and well Farisealaisuus elää ja voi hyvin. in Israel today. Israelissa tänä päivänä. And there are special Sabbath lifts. Ja on erityisiä sabattihissejä. And they just go up and down on their own. Ja menevät itsestään ylös ja alas. And you have to jump on and jump off. Ja sinun pitää hypätä sisään ja hypätä ulos. And Sabbath light switches. Ja myöskin tämmöisiä sabattin valokatkaisijoita. The rabbis said you mustn't switch a light on and off. Rabbit sanoi, että ei saa laittaa kytkeä valoa pois ja That's päälle. breaking the Sabbath. Se on sabattilain rikkomista. And so many Jewish homes until recently either left the lights on all day for the Sabbath. Joten monet juutalaiset kodit, paitsi nyt vasta ihan hiljattain se on muuttunut, jättivät valot päälle koko sapatiksi. Or employed a Gentile maid to switch the lights Tai on for them. palkkasivat pakana palvelustytön laittamaan valot päälle. But now electronics experts have invented a light switch which doesn't break the circuit. Mutta nyt teknikot ovat keksineet tämmöisen valokatkaisijan, mikä jotenkin katkaisee sitä And sähköjännitettä. it's been approved by the rabbis. Ja rabbit ovat hyväksyneet tällaisen A katkaisijan. Sabbath switch. And you Sapattivalokatkaisija. can switch it. Ja sitä saa sitten koskea. Ja You've been laughing at this, but listen, this is taken seriously even to this day. te nauratte tälle, mutta nämä asiat otetaan vakavasti jopa tänä päivänä. Jesus ran right into this Ja Jeesus tähän tilanteeseen syöksyi. within months of starting his public ministry. Ja ihan muutama kuukausi sen julkisen palvelutyönsä aloittamisen It's jälkeen. all there in your Gospels. Hän oli jo siinä. Ja tämä on kaikki evankeliumeissa. On the Sabbath, if you picked a head of corn Sapattina, jos otit tähkäpäitä and rubbed it in your ja hands käsissä niitä hieroit, and then ate the, sitten söit, you're breaking the Sabbath. rikoit sapattilain. You're threshing corn. Silloin sinä puit That was one of the tähkäpäitä. things Jesus' disciples did. Ja se on yksi sellainen asia, mitä Jeesuksen And that opetuslapset got them tekivät. into trouble. Ja se sai heidät ongelmiin. And then the Pharisees always washed their hands before a meal. Ja fariseukset pesivät aina kätensä ennen ateriaa. And Jesus' disciples didn't bother. Jeesuksen opetuslapset eivät vaivautuneet. That caused the Pharisees. Sekin sai Real fariseukset suuttumaan. And therefore within months the Pharisees were plotting to kill Jesus. Ja näin ihan muutaman kuukauden jälkeen fariseukset miettivät, miten tappaa Jeesus. The truth is that Jesus made enemies so quickly. Totuus on se, että Jeesus hankki vihamiehiä itselleen valtavalla tahdilla. So often he's portrayed as the friend of everybody. Niin usein hänet kuvataan kaikkien ystävänä, But he made more enemies than anybody else. mutta hän hankki enemmän vihamiehiä kuin kukaan muu, Among his own people. jopa oman kansansa parissa. And 5 times they tried to kill him. Ja 5 kertaa hänet yritettiin tappaa. The cross was the 5th, Risti. and that succeeded. Risti oli 5. yritys, joka onnistui. But there'd already been attempts on his life. Mutta jo sitä ennen hänen henkeään oli yritetty ottaa. The first was when he was just a few months old. Ensimmäinen kerta tapahtui, kun hän oli vasta muutaman kuukauden vanha. And the part of the story that is not often told at Christmas is when hundreds of baby boys were killed. Ja tämä osa kertomusta, mitä harvoin jouluna muistellaan, oli se, kun satoja poikalapsia tapettiin. Most of those bereaved parents were related to Joseph and Mary. Ja useimmat näistä surevista vanhemmista olivat sukua Joosefille ja Marialle. They knew that hiding their boy or taking him as a refugee to Egypt He tiesivät, että poikansa piilottaminen tai hänen vieminensä Egyptiin pakomatkalle was at the cost of hundreds of families related to them losing their child. tapahtui monien muiden perheiden, jotka olivat heidän tuttavien kustannuksella. He joutuivat menettämään lapsensa heidän sijastaan. Why? Miksi? Herod was the man who was responsible for that. Herodes oli tämä henkilö, joka oli vastuussa tästä. He had been to Rome, Hän oli käynyt Roomassa, said to the emperor, sanonut keisarille, I want to buy the throne of Israel. haluan ostaa Israelin valtaistuimen. And he paid for it. Ja hän maksoi siitä. Came home the king of Israel. Ja palasi sitten kotiin Israelin But he was kuninkaana. not a Jew. Mutta hän ei ollut He juutalainen. was a descendant of Esau, Hän oli Eesaun jälkeläinen. the twin brother whom God rejected. Sen kaksoisveljen, jonka Jumala hylkäsi.
And here was an Esau man or an Edomite, as they came to be called, ruling over God's people. Esaun jälkeläinen tai edomilainen, niin kuin heitä myöhemmin kutsuttiin, joka hallitsi Jumalan kansaa. He spent his money on them. Ja vaikka hän käytti rahojaan heihin, built a brand new temple. Rakensi uuden temppelin. So big that 13 cathedrals of ours would stand on the foundation. Niin suuren, että 13 meidän kirkkoamme mahtuisi sen alueelle. But he couldn't buy off the Jews. Mutta hän ei voinut ostaa silti juutalaisia. They hated him. He vihasivat häntä. When he died, there were 4 sons took over a quarter part each of the territory of Israel. Ja kun hän kuoli, niin hänen 4 poikaansa jakoivat Israelin alueen 4 osaan. 2 of them made such a mess of it. 2 heistä teki sitä koko hommasta niin kovan sotkun, Rome removed them, että Rooma otti heidät pois hallitsijan paikalta ja laittoi roomalaisia johtajia heidän sijaansa. One of whom was an ex-slave, yksi heistä oli entinen orja called Pontius Pilate. Nimeltään Pontius Pilatus. And little did that man dream that his name would be as famous as Jesus' name. Ja hän ei varmaankaan arvannut, että hänen nimensä tulisi olemaan yhtä kuuluisa kuin Jeesuksen nimi. Say a creed in church, sillä missä ikinä kristityt lausuvat uskon tunnustuksen seurakunnassa, he sanovat kärsi Pontius Pilatuksen aikana. And Herod, the man descended from Esau, ja Herodes, tämä mies, joka oli Esaun jälkeläisiä, knew about their hope for another David. Tiesi, että Israel toivoi uutta Daavidia. And when people came and said, "Where is he that is born king of the Jews?" Ja kun ihmiset sitten tulivat ja kysyivät, missä on se vastikään syntynyt juutalaisten kuningas? He saw this as a threat to his own position. Hän näki tämän uhkana omalle asemalleen. That's why he killed so many little boys. Siksi hän tappoi niin paljon pikkupoikia. You know, history repeats itself. Tiedätte, historia toistaa itseään. When Moses was born to deliver the Jews, kun Mooses syntyi vapauttamaan juutalaiset, the Egyptian Pharaoh killed off thousands of baby boys. Egyptiläinen faarao tappoi tuhansia poikalapsia. When Jesus was born to save his people, kun Jeesus syntyi pelastamaan kansaansa, hundreds of boys were killed. Satoja poikia tapettiin. This is the world in which we live. Tällaisessa maailmassa me elämme. It's a cruel world. Se on julma maailma. It's a world that is in rebellion to God. Se on maailma, joka kapinoi Jumalaa vastaan. And therefore, if a godly man appears, siksi jos joku jumalinen ihminen tulee, he is hated. Häntä vihataan. And that affects us too. Ja se myöskin vaikuttaa meihin. Because Jesus said, if they hated me, they'll hate you. Koska Jeesus sanoi, jos he ovat minua vihanneet, he vihaavat myös teitä. The more godly a life you live, mitä jumalisempaa elämää sinä elät, the more you will be disliked. Sitä enemmän sinusta ei pidetä. Jesus said that. Jeesus sanoi niin. Paul said that. Paavali sanoi niin. But Jesus said, mutta Jeesus sanoi, suffering is the way to glory. Kärsimys on tie kirkkauteen. For the sake of the future you go through it now. Ja upean tulevaisuuden tähden joudut kärsimään nyt. So can you see all this building up? Te voitteko nähdä, kuinka tämä tilanne ikään kuin kehittyy? Making enemies all around. Jeesus hankkii vihamiehiä joka paikasta. But it was in Jerusalem that he made the worst enemy. Mutta Jerusalemista hän sai itselleen pahimmat vihamiehet. One day he was down there in the capital city. Eräänä päivänä hän oli siellä pääkaupungissa vierailulla. And there was a discussion, a public discussion. Ja oli eräs julkinen keskustelu. About guess what? Ja arvatkaapas mitä se käsitteli. About Jesus' birth. Jeesuksen syntymää. Already there were rumors. Jo tässä vaiheessa oli erilaisia huhuja. That a Roman soldier had raped Mary. Huhu, että roomalainen sotilas olisi raiskannut Marian. And Jesus was the result. Ja että Jeesus olisi tästä lopputulos. Already they were debating whether he was a bastard or not. Jo siinä vaiheessa keskusteltiin, oliko hän äpärälapsi vai ei. And they said to him, we know who our father is, but you don't know who your father is. Ja he sanoivat hänelle, me tiedämme kyllä kuka meidän isämme on, mutta me emme tiedä kuka sinun isäsi on. He said, I do know who my father is. Hän vastasi, minä tiedän kyllä kuka isäni on. And you don't know who your father is. Ja te ette tunne kuka teidän isänne on. Because your father is the devil. Koska teidän isänne on perkele. And his native language is telling lies. Ja hänen niin kuin äidinkielensä on valehtelu. And you're telling lies about me. Ja te valehtelette minusta.
They said, but Abraham is our father. Mutta he sanoivat, että Abraham on meidän isämme. No, he said, the devil is your father. Ei, paholainen on teidän isänne. My father is in heaven. Minun isäni on taivaassa. And then he said the most terrible thing. Ja sitten hän sanoi mitä järkyttävimmän asian. He said, Abraham and I are friends. Hän sanoi, Abraham ja minä olemme ystäviä. They said, he can't be, he's been dead 2,000 years. Ja he sanoivat, ei voi olla, hän on ollut kuollut 2000 vuotta. And then Jesus really upset them. Ja sitten Jeesus todella He loukkasi said, heitä. before Abraham was, I am. Hän sanoi, ennen kuin Abraham oli, minä olen. And you've got to be a Jew to realize what that meant. Ja sinun täytyy olla juutalainen, että voit ymmärtää, mitä tuo That's the tarkoittaa. name of God. Sehän on Jumalan nimi. That's the name of the God of Moses. Tämä on Mooseksen Jumalan nimi. When Moses said, what shall I say? What's your name? Kun Mooses sanoi, mitä heille sanon, mikä on nimesi? Tell them I am. Kerro heille, minä olen lähettäsin. And here's Jesus using God's name about Tässä himself. Jeesus käyttää Jumalan nimeä And that itsestään. was another occasion when they tried to kill him. Siinä They oli- took up stones to stone him to death. Jälleen tilanne, jossa he yrittivät tappaa hänet, tarttuivat kiviin ja yrittivät heittää häntä. But what finally meant that Jesus would die Mutta mikä lopulta sitten sinetöi sen, että Jeesus kuoli, was that he staged a demonstration. oli se, että hän lavasti tämmöisen mielenosoituksen. He planned it himself Hän suunnitteli sen itse and marched on Jerusalem. ja marssi Jerusalemiin. And the crowd went wild. Ja kansan joukot menivät villiksi. At last he was going to join the freedom fighters. Lopultakin hän yhtyy näihin vapaustaistelijoihin. And it's fascinating to see what they shouted. Ja on kiehtovaa nähdä, mitä he huusivat tässä tilanteessa. They weren't saying Hosanna Ei he eivät laulaneet jotenkin Hosianna, as a kind of heavenly hello. aivan kuin tämmöisenä taivaallisena tervehdyksenä. That's all it means to us. Sitähän se vain tarkoittaa meille. They were shouting, Hosanna, Hosanna, He huusivat Hosianna, Hosianna, which means liberate us, joka tarkoittaa vapauta meidät tästä vihollisen set us vallasta. free, Vapauta meidät. Tee meidät vapaiksi. get rid of the Romans. Hankkiudu eroon roomalaisista. That's what they were shouting. Sitä he huusivat. And they never noticed two very important things. Ja he eivät koskaan huomanneet kahta hyvin merkittävää asiaa. That Jesus was weeping. Sitä, että Jeesus itki. He was saying, you don't understand. Hän sanoi, te ette ymmärrä. You don't realize what I'm doing. Te ette käsitä, mitä minä teen. And they never noticed. He eivät koskaan huomanneet, He was riding on a donkey. että hän ratsasti aasilla. If they had known their Bibles, Jos he olisivat tunteneet raamattunsa, they'd have known that when the Prince of Peace comes, he will come on a donkey. he olisivat tienneet, että kun rauhan ruhtinas tulee, hän tulee ratsastaen Not aasilla. to fight, Ei taistellakseen, but to come in peace. vaan tuodakseen rauhaa. If you're going to fight, you come on a horse. Jos sinä tulet taistelemaan, sinä ratsastat And here's hevosella. a very interesting little tip. Ja tässä on myöskin aika mielenkiintoinen pikku When vinkki. Christ comes back to this world, Kun Jeesus palaa takaisin tähän he's maailmaan, riding a horse. hän ratsastaa hevosella. He's coming in war. Hän tulee sotimaan, But the first time he came in peace, mutta ensimmäisellä kerralla hän tuli rauhassa. and they missed it. Ja he eivät käsittäneet tätä. When he came up into the city through the gate, Ja kun hän tuli porttien läpi kaupunkiin, he saw somebody with a whip. hän näki jonkun ruoskan kanssa. He said, could I borrow that, please? Ja sanoi, voisinko lainata tuota ruoskaa? And he thought, what's he going to do now? Ja ihmiset ajattelivat, mitä hän nyt aikoo. Surely he will turn right, Varmasti hän kääntyy tästä nyt oikealle, because that's where the barracks of the Roman troops was. koska siellä roomalaisjoukkojen parakit It's ovat. called Fortress Antonio. Sitä kutsuttiin Antonion linnoitukseksi. It's still there. Ja se on yhä siellä. Or the foundations are, and Tai you siis can go and see them. sen perustukset ovat ja niitä voi mennä katsomaan. But he didn't turn right, he turned left Mutta hän ei kääntynyt oikealle, hän kääntyi vasemmalle. into the Jewish temple Juutalaiseen temppeliin. and started whipping Ja Jews alkoi ruoskia juutalaisia. and driving them out Ja ajoi heidät ulos of their own temple. omasta temppelistään. Said, how dare you treat my father's house like Ja this? sanoi, kuinka kehtaatte kohdella isäni huonetta tällä tavalla. They were making money even in the temple. He
tekivät bisnestä ja rahaa jopa temppelissä. Money changers. Rahan vaihtajia. Saying you can't put your money in the temple offering, you must have temple money. Ja jotka väittivät, että ette voi pistää omia rahojanne temppelin uhriin, teidän täytyy käyttää meidän rahojamme, erityistä temppelirahaa. Joten vaihdamme sitten rahan teidän puolestaan. And they were making plenty. Ja he totta kai sitten riistivät kansaa. And here he is. The people want him to deal with the Romans. Ja tässä hän on, ja kansa odottaa, että hän hoitaisi roomalaiset. And he whips Jews. Ja hän ruoskii juutalaisia. That is why within 1 week the crowd wanted someone else. Tästä johtuu se, että viikon sisällä kansanjoukko halusikin jotain toista vapauttajaa. Has it never puzzled you? Eikö teitä koskaan hämmästyttänyt? Why the crowds welcomed him with palm leaves and threw their coats on the ground in front of him? Miksi kansa otti hänet vastaan palvunlehtiä heilutellen ja heittivät vaatteensa hänen eteensä? A few days later were shouting, crucify him. Ja sama porukka muutama päivää myöhemmin huutaa, ristiinnaulitkaa hänet. When a mob is disappointed, kun riehuva kansanjoukko pettyy, they quickly turn against someone. Niin he nopeasti kääntyvät tätä vastaan. So he'd upset so many people. Ja hän oli niin monia ihmisten odotukset pettänyt. Mutta hän tiesi tarkalleen, mitä teki. And the authorities had to hold an emergency meeting. Ja viranomaisten täytyy pitää hätäkokous. You see, it was at the time of the feast of Passover. Näetkö, tämä kaikki tapahtui pääsiäisjuhlan aikaan. When every male Jew had to come to Jerusalem. Kun jokaisen miespuolisen juutalaisen täytyy tulla Jerusalemiin. And 2 million male Jews were now camping around the city. Ja 2 miljoonaa miespuolista juutalaista oli leiriytyneenä kaupungin alueella ja ulkopuolella. And each area had its own camp. Ja jokaisella alueella oli oma leirinsä. And the Galileans always camped on the Mount of Olives. Ja galilealaiset leiriytyvät aina öljymäelle. Anteeksi. And they were the ones who provided most freedom fighters. Ja he olivat juuri ne, joista nousi eniten näitä vapaustaistelijoita. And here's Jesus followed by thousands marching on Jerusalem. Ja tässä sitten Jeesus, jota tuhannet seuraavat, marssii The Jerusalemiin. authorities meet and say, we got to deal with this man. Ja viranomaiset sanovat, meidän täytyy käsitellä tämä mies jollain tavalla. The Romans are going to wipe us out if they think we're in rebellion. Roomalaiset pyyhkivät meidät kaikki maan tasalle, jos kuulevat, että me mietimme kapinaa. If we don't get rid of this man, the Romans will get rid of all of us. Jos me emme hankkiudu eroon tästä miehestä, roomalaiset hankkiutuvat eroon meistä kaikista. Better one man die than the whole nation. On parempi, että yksi ihminen kuolee kuin koko kansakunta. And so they planned his death. Ja niin he suunnittelivat hänen murhansa. That's how it happened. Niin se tapahtui. But they had 2 problems. Mutta heillä oli 2 ongelmaa. The first problem was where to get hold of Jesus. Ensimmäinen ongelma oli se, että missä saada Jeesus kiinni. They didn't dare to do it while he was in the middle of a crowd of followers. Eivät he uskaltaneet tehdä sitä silloin, kun hän oli seuraajajoukkonsa keskellä. But each night he disappeared and went somewhere secret. Mutta joka ilta hän katosi ja meni johonkin salaiseen paikkaan. They needed to know if he ever spent the night in the city. Heidän täytyy tietää, jos hän koskaan vietti yön tai iltansa kaupungissa. And they found someone who could tell them. Ja he löysivät yhden ihmisen, joka saattoi kertoa heille One tämän. of Jesus' own disciples. Yksi Jeesuksen omista opetuslapsista. The treasurer. Tämä rahastonhoitaja. Kept the money for the disciples. Rahastonhoitaja, joka piti huolen opetuslasten varoista. And helped himself to it. Ja myöskin vähän itse otti sieltä välistä. A man who wanted money more than anything. Mies, joka halusi rahaa enemmän kuin mitään Now the muuta. disciples knew it was all over. Ja opetuslapset tiesivät, että peli on pelattu. Thomas had said, we'll go to Jerusalem and die with him. Tuomas sanoi, että no mennään sitten Jerusalemiin ja kuollaan hänen The kanssaan. disciples realized that Jesus had so antagonized the authorities, it was inevitable that he would die. Opetuslapset tiesivät, että Jeesus oli niin raivostuttanut viranomaiset, että oli väistämätöntä, että hän Judas kuolee. clearly thought, what can I do to get some profit out of this situation? Juudas selkeästi mietti, että mitä voin tehdä hyötyäkseni jotenkin tilanteesta. And he went to the authorities. Ja hän meni viranomaisten luo. Said, I'll tell you when he stays in Jerusalem at night. Ja sanoi, kerron teille mihin aikaan ja milloin hän yöpyy Jerusalemissa yöllä. If you'll make it worth my while. Jos annatte mulle vähän apua. That's how he was arrested. Ja näin hänet pidätettiin. Because he stayed the night in the city. Koska hän vietti yön kaupungissa. And the furthest he went was the Garden of Gethsemane. Ja kaukaisin paikka kaupungista, mihin hän meni, oli Getsemanen puutarha.
Now they came to the second problem. Nyt tuli tämä toinen ongelma eteen. How to justify killing Jesus. Kuinka oikeuttaa Jeesuksen murhaaminen? In their own conscience. Omissa tunnoissaan. And in front of the Ja people. myöskin kansan edessä. The people would riot unless they could say it was the right thing to do. Kansa nousisi kapinaan, elleivät he hyväksyisi, että tämä oli oikea ratkaisu. So they had a trial. Joten heillä oli sitten oikeudenkäynti. At night. Yöllä. But then time was desperately short. Mutta aikaa oli hyvin vähän. The Passover was to begin the very next day at 6 o'clock in the evening. Pääsiäisen piti alkaa seuraavana päivänä kello 6 aikaan illalla. So they tried him at night. Joten he pitivät oikeudenkäynnin And they yöllä. had to find a law in the law of Moses that would condemn Jesus to death. Ja heidän täytyy löytää joku laki Mooseksen laista, joka tuomitsisi heidät Now there kuolemaan. were at least 12 crimes in Mosaic law that deserved death. Ja Mooseksen laissa oli ainakin 12 rikosta, jotka ansaitsivat kuoleman tuomion. Fornication, Haureus, sex before marriage. seksi ennen avioliittoa. Person caught in that was killed. Jos joku jäi tästä kiinni, hänet tapettiin. Adultery. Aviorikos. Anyone after marriage having sex with someone else than their partner. Jos joku harrastaa seksiä jonkun toisen kuin kumppaninsa kanssa avioliiton jälkeen, Death. ansaitsi kuoleman. Buggery or sex with animals. Eläimin sekaantuminen, Death. kuolema. Incest. Insesti, Sex between parents and children. seksi vanhempien ja lasten välillä, Death. kuolemanrangaistus. And they went through all these death penalties. Ja he kävivät kaikki nämä And kuolemanrangaistukset they läpi. couldn't pin one of them on Jesus. Eivätkä pystyneet yhtäkään laittamaan Jeesuksen But there was niskoille. one. Mutta yksi löytyi. Blasphemy. Jumalan pilkka. A man who calls himself God Se, että ihminen kutsuu itseään Jumalaksi, is a blasphemer. on Jumalan pilkkaa. And he must die. Ja hänen täytyy kuolla. They'd got him. Ja he olivat saaneet hänet kiinni. All they needed now were 2 or 3 witnesses who had heard him say, I'm God. Ainoa mitä tarvittiin oli 2 tai 3 todistajaa, jotka olivat kuulleet hänen sanovan, väittävän olevansa Jumala. They couldn't find them. Mutta he eivät löytäneet tällaisia. The ones that came couldn't remember exactly what Jesus said. Ne, jotka tulivat, eivät tarkalleen muistaneet, mitä Jeesus oikeastaan oli sanonut. Did he say he was God? Sanoiko hän olevansa Jumala? Well, it wasn't quite what he said, but it sounded like No that. ei se ollut ihan se, mitä hän sanoi, mutta se kuulosti siltä. Not good enough. Ei riittänyt. And they went on trying to find anybody who'd heard him say that. Ja he menivät ja yrittivät löytää ketä tahansa, joka olisi kuullut hänen sanovan tuon. And they were so frustrated because they couldn't find one Ja he olivat niin turhautuneita, koska eivät löytäneet. that finally the judge did an illegal thing. Joten lopulta tuomari teki laittoman asian. He made the prisoner condemn himself out of his own mouth. Hän pakotti tämän vangitun tuomitsemaan itsensä omilla sanoillaan. Now that is never right in any court. Ja se ei ole oikein missään And the judge said, oikeusistuimessa. I adjure you by the living God. Ja tuomari sanoi, minä vannotan sinua elävän Jumalan nimeen. That's a strong statement. Se on vahva asia. Are you who you say you are? Oletko sinä se, jota väität Are olevasi? you the Son of God? Oletko sinä Jumalan poika? And Jesus simply said, Jeesus vain vastasi, I am minä olen. God's name. Hän sanoi Jumalan The nimen. high priest tore his clothes. Ylipappi repi He vaatteen. said, we've got 70 witnesses now. Hän sanoi, nyt meillä on 70 You all todistajaa. heard him. Kaikki kuulitte. What's the verdict? Mikä on tuomio tästä? And they all shouted death. Ja he kaikki huusivat kuoleman And rangaistus. that led them to the very next problem. Ja tämä johti heidät sitten seuraavaan ongelmaan. They weren't allowed to kill anyone. He eivät saaneet, heillä ei ollut oikeutta tappaa The ketään. Romans kept that for themselves. Roomalaiset pitivät tämän oikeuden itselleen.